voi että se on niin ihana pieni varsuliini. Se on aivan ihana pieni varsuliini. Miksi sitä alkaa aina sössyttää, kun näkee tämmösiä? Hyvää huomenta. Tässä sitä lähdetään. Tallista lähdetään. Koko konkkaronkka. Tuossa kävi tuossa lastatessa semmonen, että hevonen liukastuko vai mitä, mutta se oli yhtäkkiä puomin alla, kun oltiin just lähtemässä, niin se oli luiskahtanut sinne ja se näytti aivan hirveeltä. Sä oot siinä tilanteessa, että apua pitääks kutsua joku lopettaa tää, että onko sillä mennyt vaikka niska poikki tai jotain. Se oli niin kuin turpa siellä maata vasten. Mun kaveri piti sitä paikoillaan. No sille menee, hevosilla voi mennä semmonen paniikkimoodi, että ne vaan jähmettyy. Niin se onneksi ei sitten riuhtonut. Että sehän on se, missä hevonen voi rikkoa itsensä sitten, jos ne kauheasti pelästyessä riuhtoo itseään. Siinä sitten otettiin kaiken maailman osia pois kopista loppujen lopuksi sitten rauhallisesti hevonen lähti siitä sitten peruuttamalla vähän niin kuin. Ja siinä kohtaa mä olin niin iloinen ja onnellinen, että mulla oli toi koira. Se koira meni heti, kun se tapahtui, niin hevosen luo, haisteli sitä ja se hevonen lopetti heti tärisemisen. Ja se rauhoittui heti. Silloin mä tiesin, että se ei varmaan käy mitenkään, koska se rauhoittui, kun se näki mut ja koiran siinä tilanteessa. Onni onnettomuudessa ei näytä hevoselle tulleen mitään vammoja. Se liikkuu ihan puhtaasti, syö heti ruohoa sen tilanteen jälkeen. Oi että, tiedättekö mitä nyt kävi? Pella sai tosta. Testasimme juuri, että lanka toimii. Pella sai siitä langasta sätkyn ja se on varmaan aika voimakas. Vois luulla ton reaktion perusteella. Mutta onni onnettomuudessa hevoselle ei näytä käyneen mitään. Huomenna mä tuun liikuttaa sen ihan vaan, että jos jännityksestä on mennyt paikat jumiin. Mutta nämä uudet laumakaverit sitä vähän tuossa jo hyppyytti, niin siinä tuli hyvää ravia, hyvää paikkoja aukaisevaa ravia jo, niin toivottavasti ei ole mitään tullut, mitään haveria siitä sitten. Et muuten matka sujuu hyvin ja tämä uusi lauma on jo hyvin hyväksynyt osaksi laumaa. Ei mitään isoa ongelmaa. Täällähän on tiineitä tammoja, sitten on yksi vuotias ja sitten on yksi varsa, tämän kesän varsa. Et ihan semmonen kiva lauma. Ja sitten on vielä ruunaponi. Poniruuna seassa mukana. Hyvä! Tämmönen muutto meillä tänään. Tässä oli jotain suojia ja loimia. Semmosta. Joo. Ja kukas oli nyt? Tää isoin on johtajatamma. Tää iso musta on pomo tuon toisena laumassa, mikä kävi ajamassa. Jaha, terve! Mulla on asiaa ja sitten oikeastaan, onko sulla taskuissa jotakin? Häh? Ja oikeastaan siis toi koira. Koira olisi kiva ajan kyllä, niin kuin, tää on niin utelias. Ja se on kolmas, näitä on kolme tämmöstä henkisesti yksivuotiasta. Joo, kyllä.